Mä oon pikkupojasta lähtien seurannut nyrkkeilyä. Pikkupoikana mä kävin painisalilla, nyrkkeilysalilla Hakaniemen Tarmossa ja sieltä on lähtenyt tää mun kiinnostus. Ja eihän siihen aikaan ollutkaan oikeastaan muita, kun oli paini ja nyrkkeily. Ei ollut tämmöisiä, ei potkunyrkkeily, ei näitä tainyrkkeily eikä vapaaottelut puhumattakaan. Semmoinen 55 vuotta takaperin. Olen itse asiassa vapaa-otteluun lähtenyt jo lääkärinä mukaan yli 20 vuotta sitten. Mä oon ollut ensimmäisessä Suomen ammattilaisvapaa-otteluillassa Turussa lääkärinä. Se oli aika raakaa ja amatöörimäistä se vapaa-ottelun alkuaika Suomessa ja varmaan muuallakin maailmassa. MMA was an unusual sport in that the professional scene developed much quicker than the amateur scene. It went right from being more of a spectacle with no weight classes and very few rules, all the way to today where we have a worldwide amateur scene, a very structured amateur scene. And it's great to see that the amateurs have genuine career paths now. I didn't really like the idea that people had no real amateur career. Maybe they wrestled, or they did boxing, or they did jiu-jitsu, and then after one or two amateur fights they'd be immediately professional, which is crazy if you compare it to boxing, where boxers can have 100 amateur fights. If it wasn't for mixed martial arts or any martial arts, I wouldn't be who I am today, because it teaches you so much in life. It teaches you discipline, it teaches you patience, it teaches you when to react, when not to react, it teaches you how to see things. I wouldn't be who I am today, and Mac wouldn't be who he is today if it wasn't for path going down martial arts. Vapaa-otteluuhan liittyy tietenkin ihan omat riskinsä. Se on kontaktin laji, mutta se ei ole kuitenkaan niin vaarallista kuin mitä usein suuri yleisö ajattelee. Ja tilastollisesti esimerkiksi kilparatsastaminen on selvästi vaarallisempaa. Vapaa-ottelu on rankka laji ja siinähän voi periaatteessa sattua mitä tahansa. Heillähän sattuu kaikenlaista tapaturmaa ja hyvin usein ne tapaturmat johtaa myös leikkauksiin. Sitten hyvin tavallisia on olkapääleikkaukset, polvi- ja nilkkaleikkaukset. Vapaa-otteluhan on kehittynyt hirveän paljon viimeisten vuosien, 15 vuoden aikana nimenomaan ottelijaturvallisuuden kannalta ja sen suhteen mekin tehdään koko ajan duunia, että me saataisiin lajista niin turvallista kuin mahdollista. Nythän tuomarit on tarkkoja, ne osaa keskeyttää oikeassa kohdassa sen ottelun. Aikaisemmin silloin alkuaikoina ei näin tapahtunut. Tuomarit ei ollut niin hyvin koulutettuja, että ne olisi niin kuin ymmärtänyt, että vastustajan esimerkiksi kuristettu jo tajuttomaksi ja kun sen jälkeen jatkuu kuristustoimenpide, niin se on hengenvaarallinen oikeasti. Jos mä oon kuullut joskus nuorempana, että Broidi oli tappelussa tai Broidi on menossa tappeleen jonkunkaan, niin mä pelkäsin sen puolesta. Mutta jos mä itse on siinä tilanteessa, niin sit se ei oo kans sitä pelkoa. Ja tappeleminen kadulla nuorena on vähän eri asia kuin se, että me mennään niin kuin ison stadion, missä meillä on säännöt, tuomari. Kaikkien pitäisi mennä niin kuin hyvin. Jos jotain sattuu, siellä on lääkärit, vakuutukset on kunnossa. Ja loppujen lopuksi sellaiset alueet, missä voi sattua jotain vakavempaa, ne on kiellettyjä. Ja mun pitäisi pelätä. Ei. Mitä mun pitäisi pelätä? Vastustajaa. Ihmistä, jolla ei ole aseita, ei ole mitään. Pahimmassa tapauksessa tyrmätään, kuristetaan ja mä herään ja se on ohi. Tätäkö mun pitäisi pelätä? Mun pitäisi jonkun mielestä pelätä
asiaa, minkä eteen mä oon tehnyt töitä mun koko elämäni. 5-vuotiaasta asti, 17 kiloisesta asti mä oon treenannut, urheillut, tehnyt töitä, murtuneet luit, verta. Mulla on joku 17 ammattilaisottelua, alle varmaan 800-900 painiottelua. Mä oon harrastanut brassijutsu, lukkopainia, potkunyrkkeilyä, vapaapainia, kreikkalaisroomauspainia. Mä oon tehnyt kaiken. Mä lenkkeilen joka aamu ja nyt kun mä oon päässyt siellä, niin mun pitäisi pelata vai? Mun mielestä hullua ajatella näin. Whenever I fight, I'm in control. So when I watch Makwan fight, I get nervous because I'm not in control. He's in control and you don't know what's going to happen. And you know so much is on the line, but there's a lot of excitement as well. It's like excitement, fear, nervousness, you know, it's about 6 emotions all crammed into one. You're like on a roller coaster. It's crazy, and obviously you want the best outcome for your friend, but you're pitching all the bad outcomes, and you know what's on the line, how much he's trained, and what it means to him, and it's crazy sport, man. It's a crazy sport. Vapauttelu totta kai poikkeaa, jos miettii joukkuelajeja, niin sillä tavalla, että sä oot täysin yksin. Sulla ei voi olla yhtä huono vaihto jääkiekossa, sulla voi olla huono erä, sulla voi olla huono 10 peliä ja sä voit silti menestyä, sulla aina niin kuin second chance. Aika montakin second chancea, mutta vapauttelussa niitä ei ole. Häkit, niin siellä ollaan yksi ja se täytyy, niin kuin sanoin, niin siellä yksin pärjätä. Ei tule ketään auttamaan. Kamppailu-urheilussa on se, että sä et voi mennä minkään joukkueen taakse. Et kun sä häviit, niin se on just niin katkeraa se häviö, kuin se voi olla. Ja sä et voi mitään muuta kuin katsoa peiliin. Understanding the importance of losses is something we try to get athletes used to early on. And in fact, we want to start trying to associate, sounds odd, but positive feelings towards failing. Because the first thing you realize, especially if you're doing something like Brazilian Jiu-Jitsu, is you're getting submitted or losing every day on the mat multiple times. And I guess you can react 2 ways to that. One, it can make you mad and you can quit. That's what I would say, failing down towards quitting. Or the other side is that you can start losing or failing up towards success, that you start recognizing, well, everybody that got a black belt had to go through this test of fire, if you will, and be submitted a whole bunch of times. And I think no matter what skill you're trying to get good at, you're going to be terrible at the start. Toi laji on tietenkin semmoinen, että siinä voi käydä vahinkoja. Yksi lyönti pääsee jostain läpi ja se on oikeaan kohtaan, valot sammuu ja se on siinä. Mutta miten siitä selvitään? Varmaan kukin tavallaan mä luulen, että tässä tapauksessa niin rentouduttaisiin pari viikkoa ja sitten jatkettaisiin hommia ja mennään eteenpäin. Että ei ammattilaiset sinne jää rypeämään. Se on tosi raskasta, jos on semmoinen ottelu, mikä olisi niin kuin pakko voittaa. Että sulle ei ole, että se vaikuttaa sun uraan. Että jos sä häviit tämän ottelun, niin sun ura on tavallaan ohi. Sitä jatkoa ajatellen. Niin onhan se kova homma. Sitä varten on tärkeää, että siinä on taustajoukot, mitkä ei arvosta sitä ihmistä pelkästään sen kamppailun takia, vaan yleensä ihmisenä, millainen kaveri on. Se menee usein niin, että pettymyksen jälkeen moni urheilija kelaa sitä omaa uraa, että onko tässä mitään järkeä. Etenkin siinä vaiheessa, kun tehdään sitä huippu-urheilua, työtä tehdään 4-5 tuntia vuorokaudessa. Herätään joka aamu ja edetään semmoisen kovan paineen alla, että tuleeko sitä menestystä. Niin se on kovaa elämää. Osa pystyy käsittelemään ne hienosti, nopeasti, osa ottaa vähän kovemmin, mutta siihenkin auttaa sitten tukiverkosto, valmentajat, ystävät, tyttöystävät, poikaystävät. Se on monelle urheilijalle semmoinen tukipilari siellä tappion ja huonon hetken kohdalla.
I think when you learn to fail on the mat and get submitted and wrestling get thrown, and if you're training boxing and shots land on you and fail on your shots, when you're learning that daily, then when in 10 years' time, if you're fighting in the UFC and you have a loss, it's not devastating. We wouldn't want that to be the first time you've experienced a setback. You'd have no idea how to deal with it. That would possibly lead to mental breakdown. But when you've had small bites, when you've been micro conditioned to this over a long period of time, then it's not, the sun still rises the next day. Meitä on monenlaista. Toiset, kyllä mä sanotaan nyt viimeksi kun tuli tappio, niin mä itkin, äiti itki, vaimo itki, siis monet fanit siellä itki. Ja samalla mä ymmärrän, kaikki menee sinne voitamaan, kukaan ei tule häviämään niin kuin siellä. Tää on just semmoinen leikki, että joskus menee ylämäki, joskus saatakin tulla alamäki, mutta tärkeää, että se tullaan niin kuin vahvana takaisin. We don't have any, and I try to avoid as a rule having very strong rituals in the lead up to a fight, because what if you miss one of them? What if you forget your lucky pair of socks on that day? So I don't like to attach too much emphasis on rituals. On fight night, you need your shorts, your protection, your mouthpiece, and you walk. If the training was done well in the months and years leading up to that, we're going to have a good night. Having Granny's lucky cat's bell around her neck is not changing that. Sinne kehän mennessä, niin silloin monellakin on semmoinen tutina päälle. Mutta yleensä se helpottaa aina, kun se ottelu alkaa. Mun mielestä paras lääke siihen on, että on hyvässä kunnossa, että on todella harjoitellut hyvin. Silloin kun sä olet harjoitellut hyvin, niin sun on paljon turvallisempaa mennä sinne kehään. Mä en pysty sanan kuvailemaan, että mikä se paine on, mutta mä en pysty mitenkään kuvailemaan sulle, että mikä se fiilis on, kun sä voitat. Se on niin hyvä fiilis, sellainen euforia, mitä ei en usko, että millä sä saisit samanlaista. Kun matsi loppuun, mietin, että itse kun olisi ollut pari erää vielä. Tiedätkö sä, oltaisi otettu vielä pari erää, mä olisin kuristanut sut uudestaan. Kyllä se loppujen lopuksi aina sit matsin jälkeen tulee se sieltä, se selkäytimestä, että kaikki oli vaan tiedäksä sitä sanotaanko mind gamea, ja nyt kun se on ohi, niin ei ole mitään tarvetta tiedäksä olla kusipää, että mene kättelemään ja näytä arvostusta. Se on hauska todeta, että nämä kamppailijat, vapaa-ottelijat, ylipäätänsä nyrkkeilijät ja muuten, ne on äärimmäisen mukavaa porukkaa. Ja siellä ei ole tällaisia pullistelijoita ollenkaan, niin kuin voi urheilussa ehkä joskus nähdä, niin kamppailijoissa ei ole. No sitten kun kamppailijoiden kanssa jutellaan tästä, niin naureskelee ja sanoo, että kun joka päivä saa turpaa, niin kyllä se nöyräksi vetää.